Hyvää päivää. Tänään me pohditaan, mikä on elämän tarkoitus. Elämän tarkoitus on ryypätä viinaa silloin vähäsen, vaan ei liikaa. Silleen, että tulee semmoinen pieni hiprakka olo ja juttu luistaa hyvin. Ja... joo, se on elämän tarkoitus. Ei, raivoraittius ei ole, se on teeskentelyä. Mutta ei saa ryypätä liikaa. Muistakaa se sitten. Joo. Ja kesällä sitten ollaan ulkoillaan, ollaan ulkona eikä sisällä maleksita. Sitten syksyllä mennään töihin. Että on sitten varaa ryypätä kesällä. Mutta yli... heti jos menee toiselle päivälle ryyppääminen, niin sitten se on paha, ei saa kyllä niin tehdä. Joo, ja elämän tarkoitus on tehdä YouTube-videoita.